Sitten ruvetaan tässä vähän tsekkailemaan, että mitä tässä saatas. Oi oi. Millähän tän saisi? Taas on niin hyvin paketoitu. En mä saa tätä kulkaa saukki. Tätä pukettia. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy tällainen paita. Niitä oikeesti aina tarvii. Ai ai, onko housut oikein? On housut. Täällä on taskussa muuten jotain. Eikö täällä oli tällainen. Noin. Sitten, mitäs täältä löytyy? Toiset housut. Ko, joo. Helvetti, että on nyt sitten taas tarjaajia. Sitten on pipo, ettei tarvi palella. Nää on ihan hyödyllisiä juttuja. Ja sitten on joku... Mikähän täällä nyt sitten on? No, katsotaan niitä sitten jossain. Mikä meillä on täällä lattialla? Joku tällainen ihmeellinen... Tää ei varmaan ole mitään syömistä. Katsotaan, mitä muuta täältä löytyy. Kalsarit. 2 kappaletta. Paita. Tää olisi pitänyt melkein viedä alakertaan kaikki tästä. Sitten on sukkia näin paljon. Kyllä, nyt pärjää. Sitten täällä on joku puketti. Mitäs täältä nyt sitten löytyy? Mitäs tää muuten ihan oikein on? Jarpin salmiakkipaalit. Duutsoni tällainen. Mitäs tämä? Ai ai, täällä on terveellistä. Oikein raikas ja ravitseva. Rontti, hei, voisit sä nyt, täällä ei oo sulle mitään. No kuule, ei oo. Ei, kun sä tiputat kuule ton kameran tossa. Jos sut laskee tohon. Mut täältä löytyy kuule, tää on Rontille ihan selvästi. Oisko se Rontin? Haistappa. Häh? Oisko tää hyvä? Tällainen. Koitetaan me Rontti maistaa tällaista. Mistähän tää aukeaa? Kelpaiskohan tällainen sulle? Olisiko se hyvä? Ainakin se lähti. Ilmeisesti se kelpasi. Tällaisia herkkuja nyt sit tuli. Oikeastaan voitaisiin maistaa, että miltä tällainen maistuu. Tää on varmaan terveellistä. Tää pitää ihmisen mielen virkeänä. Täällä on muutenkin tätä Rontille kaikkea hyvää herkkua tullut, mutta me ruvetaan testaamaan nyt tällaisia juttuja. Tällaisia tuli Pasille.